Moi tyypit. Tänään me ollaan Geometry Dash. Kenenkaan? Ares! Joo, Moi ihmiset. moi. Joo, no niin, jatkuu. Niin. Joo. Tää on Aresin vuoronen. Nyt ollaan taas silleen, Vitun jotain koinen. vuoropuolella. Siis niinku aina 10 yritystä. Joo. Mitkä fiilikset? Hyvät, kiitos. Mitä vittu? Mitä vittu? Mitä vittua? Mennä mä laitan se takas. Miten sä meinaat nyt vittu ruokasovellus? Mulla sillä hypätä teitä. Toi oli niin hyvä. Tämä on paras pelaa. Rekordiks toi tota? Rekordiks toi tota? Oh. Ei rekordaa mitään vitun ruokaohjelmaa. Ja rekordas vaan kun sä kuolet koko ajan tossa vitun teossa. Ei taas toi! Mä vihaan tota! Hei, näinkö mä just mitä mä näin? Mikä toi oli? Näit sä? Paina tätä. No niin, me puhuttiin yksityisistä asioista. Puhuttiin siitä, että Ari Mutsi pelaa Crowdopia. Onko kiva? Hei, mitä sä vittu sekoilit? Sä oot kuollut jo 18. Okei, no niin nyt. Joo, no niin nyt. Sä et oo päässyt yhteenkään kertaa pitkälle. Fuck you. Mikä paljon. Oisit ottaa se koini? Ai niin joo, mä unohin. Niin unohdin, joo. Mä vaan halusin. Mä en saa... Joo, vittu niin. Joo, sä et vaan halua, että mä en sais usercoini. Nyt sulla on yhtä verran usercoineja. Vittu. Levun sä oot menossa. Levy, jota mä ei kukaan meistä ei verran. Onko mä laula? Noniin, tästä tullaan. Ei laita sä niin ja laula. Tänään tapaitus. Noniin, alkaa. Beat droppi. Tulee kohta. Kaikki huutaa. Ime mun. Nyt alkaa. Beat droppi. Tulee kohta. Kaikki huutaa. No niin, pelaa vittu. Et pääsee. Alkaa. Nyt alkaa. Beat drop. Vittu. Alkaa. Nyt alkaa. Beat droppi. Tulee kohta. Kaikki huutaa. Ta-ta-ta-ta. Pam-padaba. Sa-ta-ta-ta. Beat droppi. Ta-da-da. Päivänä. Vedä toiseen, niin tällaiseen. If they are locked. If they are locked. Tää, onko se tää? Jos Onko niin? Alkaa. Beat droppi. Tulee kohtaa. V2. Dead locket. näet sä? Tää ei oo ihan sama, jossain kohdissa. Beat droppi. Tulee kohta. Alkaa nyt. Se tulee ihan. Just nyt. Se tulee, beat droppi tulee nyt, niin! Mitä häkkeriävä? No niin, beat droppi tulee kohta. Taas toi. Beat drop.
Nyt alkaa. Beat droppi. Tulee kohta. Kaikki huutaa. Pam babada. Tadadadadada. Kakar babada. Beat droppi. Okei, laula. Nyt alkaa. Nyt alkaa. Nyt alkaa. Nyt alkaa. Nyt alkaa. Beat droppi. Tulee kohta. Ares huutaa. Papadapa. Dadadada. Hagadaga. Beat droppi. Mamana. Häkkeri. Häkkeri. Beat droppi. Beat drop. No tee joku toinen. Okay. Me. Ota yhteinen. Nyt alkaa. Me ollaan täällä. Nyt me vedetään. Teat locked. Tää on vaikee. Mut mä oon hullu. Mä vedän tän nytte. Vittu sä et pääse edes tätä. If Dead Locked was level 1. Vittu haukset mä näytä. Tapa itses. Mä laulan. Mä en osaa laulaa. Ihan sama sä laulat tätä. Ihan random joko. Ja laula vaikka. Nyt alkaa. Droppi. Joo, tapa itses. No niin, venä. Tää laittaa tää mikki. Okei, venä. Tapa itses. Pause. Okei, no niin. Go. Nyt alkaa. Dead Locker alkaa. Beast mode päällä. Kaikki huutaa. Ares huutaa. Beat droppi. Somebody papa. Beat droppi. Nyt alkaa. Mitä vittu se on? Beast mode. Nyt alkaa. Beast mode. Ei, droppi. Nyt alkaa. Beat droppi. Okei. Nyt alkaa. Aloit ihan mitä sä haluat. Ares huutaa. Lakkaa. Okei, no niin. Nyt alkaa. Nyt alkaa. Voiko mennä? Tää on hyvä. Sä laulat. Pepe nyt kaikki sukihapinat, ha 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 ha, nyt suki ha ha ha, ime Beast mode alkaa nyt me menetään näin circle, feri taas nyt alkaa pallo, mitä Noniin. jatketaan. Nyt mä vedän baby Rex, motherfucker. Mä laulan. Sama vetää. Mä haluan kokeilla. Vedä tästä. Mä laulan. Okei. Mamman sukka, mamman Mamman sukka on tosi hieno. Se maksaa 50 €. Ares on Mamman sukka maksaa 50 €. Kaikki sanoo piuro. Mamman sukka maksaa 50 €. Kaikki huutaa. Nyt. 20 sekkaa. Noniin. No mamman sukka nyt 10 sekkaa enää. Enää video 10 sekkaa. Moro jäbät hei, sano jotain hei. Sano moro hei. Sano jotain hei. Sano jotain hei. Hei nyt.